Me kohta ehkä lähdetään tästä. Kun meidän pitää mennä kohta kotiin nukkumaan. Ehkä jos pitää mennä, niin pitää mennä ehkä kohta. Ehkä tää koulupäivä loppuu. Mitä ruokasta? En mä tiedä, ehkä on teillä leipää tai mitään toista. Niin, en mä tiedä mitä te ruokaa. Niin, mitä mä teen ruokaa? Ehkä leipää ja toista muuta. Mä ehkä teen leipää. Joo, äiti. Tee ruokaa tai mehua tai mitä vaan. Ehkä ottakaa toi milkshake, mikä mä tein eilen teille. Onko mama? Äiti, mun hampaiden heilu ja mä sattuu siihen. Koko lapsi.